Moikka! Ottaisitko mua näillä näytöillä töihin? Tosiaan mä oon toisen vuoden journalistiopiskelija ja mä oon tehnyt aika paljon mediajuttuja, audiojuttuja sun muuta. Ja tässä on aika hyvä esimerkki siitä. Me tehtiin aikakauslehti, tossa on meikä. Täältä löytyy mun kirjoittamaa tekstiä, mielipidejuttu, mutta myös tein sitten tänne takasivulle tämmöisen niin sanotun puuhasivun ja auttoi näiden pienkuvien kanssa. Sitten fotaarilla, minkä osasin. Ja takakannessakin olin. Mä oon tehnyt omaa musiikkia, totta kai lehtijuttuja tai uutisjuttuja. Sitten mä oon tehnyt podcastin tunnuksia, meidän radiolähetysten radiojinglet ja niitä itse radiolähetyksiä. Ja mua kiinnostaa tosi paljon värkätä tuon audion kanssa, olipa se sitten radiojuttua tai sitten jotain muuta audiosuunnittelua. Ja nämä journalismiopinnot on ollut tosi hyvä opinahjo jo tähänkin mennessä. Ainakin ne viitottaa mulle sitä tietä, mihin mä haluaisin. Ja silloin kun mä tuonne kouluun menin, niin mä sanoinkin, että musta tulee vielä se tyyppi, joka lukee Merisään siellä radiossa.